kaikki jutut on vaan kahden arvosia. Hankitaan nyt, että meillä on yksi tommonen. Niin on, tässä on myyt. Armoria. Ehkä jos mä painan eskiä, niin muuttuu jotain tämmösiä. Okei. Nää on jotenkin ihmeellisiä. Okei, siinä on vaan niinku, ne ei liity tohon juttuun mitenkään, ne vaan on niinku... On. You know. Okei. Me haluttais varmaan asekauppa. Mä haluan vahvemman aseen. Tuo inmelyy tää aina joka paikasta, mutta... Missä olisi aseita? Oikeasti, miksi et voi toimia tuo sprinttihyppy? Tai sprinttijuoksu pitäisi sanoa. Mikäs elukka tää on? Mikä sä olet? Possu. Aa. Onko sun lemmikkieläin possu? Ei. Se vaan tykkää mun tyylistä. Täällä on joku tori. Okei. Joo, nää tarvis jotain järkevämpiä juttuja nää. Kissa. Ei oo mitään erikoista. Mitäs sä myyt täällä, tämä kauppa? Ovet näyttää jotenkin siltä, että ne katkeais kesken. Terve. Haluttaisikohan me joku tämmönen formula? Se maksaa vaan 2, niin ostetaan. Mä kai ostin sen. Joo, tuolla. Okei, täällä on näköjään vähän kaikkea. Mikä olisi täällä niin kuin... Power 100. Se on punainen, joten mua ilmeisesti on tarpeeksi voimaa sitä varten. Pitää vähän treenata ensin lisää. Mikä olisi vahvin ase, mitä mä pystyisin käyttämään? Onko ne vihreillä mitä? Ei ne ole vihreillä edes. Miksi mun poveri on niin alhaalla? No ehkä sen takia, että mä en vielä pelannut paskan vertaa. Minkä mä ostin? Just ton. Okei, no ei me tolta osteta muuta. Mites mä pääsen? Ai, kävelemällä. Mikäs tää torni on? Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Goodbye. En mä ymmärtänyt tosta paikasta mitään. Onko täällä jotain tyyppiä, joka myisi niin kuin... Kävinkö mä täällä jo? Eihän tällä sitten ole täällä alempana mitään semmoista, mitä mä voisin käyttää. Ei niissäkin mene nuo poverit sitten liian korkeaksi. Ehkä me vaan ostetaan sitten jotain. Paitsi, että ei täällä ole mitään semmoista, mitä mä voin käyttää. Ei sitten. Onko täällä kartassa niin kuin
Joo. Eli täällä on kolme majataloa, sitten on noin kaksi kauppaa. Mitäs noi on? Toi näyttää asekaupalta. Eli kävelläs vähän sinne päin. Toi on muuten tosi kiva toi kartta, että sinne se mukautuu sen mukaan, että mitä mä zoomaan tossa. Eli tää on suurennuslasikauppa, mitä se sitten tarkoittaakaan. Moi. Ah, tää on se Descartes Kane-tyyppi. Hyvä tietää. Ja tämä on. Jep. Eli. Ei, nämä on liian vahvoja kaikki mulle. Tommonen olisi tosi kiva, mutta power pitää olla 20. Mitäs täällä on, jos mä katson ihan tänne jonnekin? Yeah. Joo, pitää mennä vähän vissiin hakkaamaan asioita, että saadaan leveleitä tai jotain. Kävelläs vaikka tonne suuntaan. Älä nyt lakaa kone. Tuo mä luin, että ihmiset oli kyllä valitelleet, että tämän pelin kanssa on paljon semmoisia niinku ongelmia, että kun se kaatuilee ja kaikkea. Tää on vissiin semmonen paikka, että jos mä kuolen, niin tähän voi spawnata tuohon kohtaan. Nyt pitää löytää tapettavia asioita. Mä en halua. No, kokeillaan tappaa tää lammas. Se on kai niin kiltti, en mä sitä halua tappaa. Mitäs me tapettais? Varmistin. Näistä ei tiedä ikinä, että mitkä asiat on poimittavia. Niin kuin kävelin noiden kukkienkin läpi ihan sillä, että jos se olisi voinut. Että. Tai, niin. You know. Jenny. The weather is nice. Hei, täällä on lisää kurpitsoita. Poimitaan niitä, kun niistä saa rahaa kerran. Niin. Sitten näyttää olevan meidän palttiarallaa paras rahan lähde tällä hetkellä. Nyt harmittaa, kun mä en poiminut sieltä yhdestä pelosta. Vai oliko se tää sama pelto? Niin kaikkia niitä kurpitsoita. Moi. Terrieri! Ei se ollutkaan kissa. No hämääviä. No nyt mä en halua tappaa sitä, koska. Ai, mä en voi kantaa enempää. Eikä mikä on rajo? 50. Okei. Sitten saa 100 semmoista kultapalikkaa. Kiivetään vuorelle. Tuolla on jotain. Mitä noi on? Tämä on ärsyttävä, kun mä klikkaan tota näyttääkseni silleen niin kuin Minecraftissa, että se löisi ilmaa, niin sitten se jumittaa tolleen hetki, kun se lyö tuolla. Hei. Tää on joku sitruunakoppakuoriaine. Onko liian vahva mulle? Saattaa hyvin olla. Tää on niin hidas tää mun nuijani. Pitäis olla parempi armori. Yeah. Eikö sä pudottanut mitään, mitä mä voisin poimia? Höh. Nyt jos mä menen tappaa ton, niin sitten mä kuolenkin jo. Oi, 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 oi. Di, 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 di. Älä juokse niin lujaa mun perässä. Ei, niitä on kaksi. Lyönti ja juoksua. Lyönti ja juoksua. Lyönti ja juoksua. Toivottavasti mä en vaan juokse minkään toisen tyypin niskaan. Kuole toi toinen ees. Nyt mä kuoli. R. Ja nyt mä oon spawnannut tämmöseen. Ja tossa on se terrieri vissiin. Kyllä, olen hyvä laulamaan. Tuolla on toinen tommonen patsas. Mä haluan nopeamman aseen.
Ja tää punainen, onko se vaan kukka? Voiko sen poimia? Voi sen poimia. Mikä tää on? Se on vaan kolo. Siinä on niinku justiin samanlainen tunne niinku Minecraftissa aikana, että kun niinku ei tiedä vielä kaikkea. No en mä vieläkään tiedä Minecraftista kaikkea, kuten olette huomanneet. Mutta niinku semmonen etsimisen ja löytämisen ilo meneillään parhaillaan. No tapetaan toi lammas. Moi. Kuole. Noi. Missä mun... Aha, tuolla on experience, tuo vasemmassa ylänurkassa. Eli vähän pitää vielä tapella. Tai aika paljonkin, että saadaan leveli. Mitäs nää on? Jotain metsoja, mitä lie. Korppi. Kuole, korppi. Oi, ne on kyllä niin sulosia. En mä ois halunnut tappaa niitä. Ai, tää tuli auttamaan. Mun käsittääkseni nuo niinku kiltit eläimet tulee auttamaan sua, jos sä oot tappelussa niinku jossain lähellä. Mitäs tyyppejä te ootte? Ootteks te ihan kilttejä? Ette te oo kilttejä. Kuole. Damn. Ei, mä kuolen tähän. Jos saatais nyt tää tyyppi esiin, niin eihän me saada. Revive. No mitä tää on tätä opettelua vielä? Tiedän, että mä oon surkea. Ui. Miks nää kissat on niin sulosia? Kuole kissa. Mutta koirat on semmosia ihmeellisiä. Aina katso, että nää koirat, kissat on koiria. Yeah. Onneksi mä en menettänyt noita. Sakemanni. Kyllä, Saksan paimenkoira. Noita mun eksperiensejä siis tuossa, kun kuolin. Mä pelkäsin, että mä menettäisin. Koska silloin ei ole niin väliä, että vaikka me kuoltaisikin. Mitä nää on? Alpakkoja. Terve, kuole. Ei! Älä tuu auttamaan kaveria, typerä. Mennäs vähän kauemmaksi, ettei me kiskota noita muitakin joukkoon. Oi! Mikä toi oli? Mä sain tämmösen. Ah, noin mä vissiin opin sen. Ai, mä en voi oppia tuota, koska... Aivan. Mä en oo mates. Mä aina painan eskiä, että pääsin noista valikoista... Ihana ruskea alpakka. Alpakat on kyllä aika hölmöjä eläimiä, kaikki laamat ja semmoset. Jotkut laamat on... Tai jotenkin juttuja... Ai, mä kuolin taas. Juttujen nimi on ruskea, vaikka ne on samoja alpakkoja. Alpakoita. Mikä on alpakka? Sanan monikko. Oli mikä oli. Sovitaan, että ne on alpakkoja. Alpakas. Vai onks niin joku parempi suomenkielinen termi? En mä tiedä. Oli mikä oli. Tuolla on joku sen näköinen. Jep. Toi. Puuvillakasvi. Poimi taas vähän puuvillaa. Ai se pitää tappaa ensin. Logista. Noi on ilkeen näköisiä tyyppejä. Tommosia Angry Birds. Heppuja. Hei. Mikä sun nimi on? Plane Runner. Jos mä niinku tälleen justiin... miksikä tätä sanottiin, että mä niinku peruutan samalla kuin ammun? Tai tapan. Sillä on joku termi. Niinku Vovissa esimerkiksi hunterina. Ikävästi tuota lagia kyllä. Nää ei ollutkaan pahoja nää linnut. Nyt jos me saadaan vielä yksi lintu tapettua, niin me saadaan leveli vissiin. Hei, täällä on joku nuotio. Kuolenko mä jos mä... En, mä en voi kävellä siinä. Oi! No kyllähän, minä... Äh.
Mitä täällä tapahtuu? Miten mä... Okei, mä tarvisin siis... Mä voin kokata tässä näitä asioita, mutta mä tarvin... Niin kun... Noi ainekset sitä varten. Ahaa! Elikkä noista tehdään noita poussoneita, mutta mistä mä saan pulloja? Täältä. Mites mä saan lasipullon tehtyä? En mä tiedä. Hei, mä kuulen... Toi ei näyttänyt kiltiltä. Onks sä kiltti? Et sä oo kiltti. Kuole sitten. Sun nimes oli sininen, mutta... Aa, mä sain siltä rahaa. 28 rahaa, aika hyvin. Hei, mennäis kattoo luolaa. Mikä? Okei. Mä vissiin keräsin just rautaa. Ei täällä näkyä paskan vertaa, mutta rautaa keräsin silti. Eikä tää vissiin tunneli tästä johonkin toiseen paikkaan. Hei, lepakko. Kuole. Mulla on kyllä elämät niin lopussa, että jos toi iskee... Ei iskenyt. Yksi vielä. Mä varmaan kuolen ennen sitä kyllä, mutta... Onko tässä fall damagea? Jos me kiivetään tänne puuhun. Ei me kiivetä sinne. Kivan tämmösen vaihtelevan ne on saaneet tästä maastosta, vaikka alfa onkin vasta. Ei niin. Huuvillaa pitää hyökätä ensin. Katas tästä. Okei, on. Näköjään siis. Katas tota karttaa. Missä päin maailmaa me ollaan? Apua! Joku tappaa meitä. Tuommoinen joku. Oi, tää on vissiin vahva. Joo, me ollaan niin kuolleita. Miksi tuo on tämmönen vaaleanpunainen tai violetti blokki kädessään? Mennään uimaan, kokeillaan, että voidaanko me hukkua. Hei, tuo on joku punainen juttu, käydään hakemaan se ensin. Typerä iskeminen. Se oli sieni. Tossa on tuonne patsas. Ei paska, täällä on näitä tyyppejä. Juostaan pakoon. Tuolla on joku puska, mikä näyttää mielenkiintoiselta. Mun on pakko hyökätä siihen, koska... Okei, mä sain puuta. Jes. Eikä puuta saa puskista eikä puista. Voisitko lopettaa sen seuraamisen jo, kiitos? Mä juoksen vaan tässä niinku näiden punaisten juttujen läpi, että saan poimittua tässä mun pakomatkallani asioita. Ha. Nyt se luovutti. Terve menoa. Tuolla on joku. Mennään tappaa se. Tarvitaan yksi experience vielä. Terve. Mole. Hei, tää on joku sairaan nopea. No, kuole. Level up. Yeah. Mitäs nyt tapahtuu? Skillsejä. 0/2. Tarkoittaako se, että mä voin... Mä haluan olla petmaster. Ja en mä kiipee. Eiku. Otetaan noin. Pitäisiköhän mun tietää, että miten tuo kesyttäminen toimii. Ehkä. Tuolla joku... Ei! Ei! Se on Eetu! Ei vitsi! Tää mun on pakko saada.
Joo, mä käyn selvittämässä, että miten mä kesytän tän. Mun on ihan pakko saada tää itselle. Ihana! Mä palaan pian.